tulostamisessa mallin tulee olla ehjä. Ja se tarkoittaa sitä, että mallissa pitää tietää, mikä on sisäpinta, eli mille puolelle pintaa tulee tämä tulostusaine. Sitä kutsutaan myös normaaliksi, mikä on siis pinnan normaali, eli suunta ulospäin. Ja katsomme tässä, miten voimme saada sen selville. Valikosta pääsemme tänne Mesh Displayhin ja valitsemme tästä Normals. Ja me voidaan vähän pidentää tätä viivaa. Ja näemme tässä, että tämän kuution kaikki pinnat sojottavat ulospäin. Eli tämän tulostaminen tulee onnistumaan. Teen tähän kuutioon vähän lisäpintoja. Huomaamme nyt, että tästä objektista kaksi pintaa ovat väärinpäin. Kaikki muut sojottavat ulospäin, mutta tässä on kaksi pintaa, jotka sojottavat sisäänpäin. Voimme selvittää tämän kahdella eri tavalla. Valitsen tämän pinnan, joka on väärinpäin. Valitsen Normals, Flip Normals. Voin valita kaikki pinnat ja Recalculate Outside. Ja tällä tavalla tämäkin pinta sai oikean suunnan. Tätä pystyy nyt tulostamaan.